Missä me Helmi ollaan? Mä en itse asiassa tiedä tämän paikan nimeä. Olemme täällä lämpölampun alla Berliinin joulutorilla tai Pyhätorilla juomassa glühweinia ja tallustelemassa. Tässä meillä on glühweinia ja onks tää nyt jotain omenasiideriä? Eikö se oli valkoista glühweinia? Onko tujuu tavaraa? No ainakin se höyry oli. Siitä maistetaan toista. Alvin ei tykännyt. Onpas tujua tavaraa. Lukiko sinä missään monta prosenttista tämä on? Varmaan normaali viini. Mä en olettanut, että se olisi noin vahvaa. Se on niinku lämmintä viiniä joisi. Jep, ja sit siinä on vähän mausteita. Me ollaan kohta ihan humalassa. Äläpä. Niin Helmi löysi seuraavan määränpäämme, joka siis on tuolla noin mujii. Tähän se nyt käydä tarkistamassa. Paikallinen. Oho, tää valotus vähän... Siitä tulee sellainen melkein pikselimäinen kuva. Siellä on joku, mikä toi on? Kirkko? Joo, se on kans remontissa. Täällä on aika niin kuin yleensäkin vanhat rakennukset tarvii remonttia, niin paljon asioita remontissa. Kaikenlaista täällä myydäänkin. Turkkilaista kahvia. Aika hieno toi, missä tulee toi. Mene sen syliistumaan. Se on vähän märkä, niin en mä viitti. Joo. Kato, tuolla on tällaiset keinut ja pöytäkeinut. Onpa jännittävä. Kunnon pähkinänsärkiä asetelmakin. Ja... Jep, perinteinen saksalainen. Tollasia ihan miniversioita kynttiläjuttuina. Jep, wursteja tuolla. Onpa hyvän näköisiä. Mr. Pretzel, olisiko pretzeli? Kato, suklaakuorutteinen ja Olisiko suklaapretzeli mitä? Olis. Otetaan jälkkäri. Tervetuloa tänne kirkon eteen. Onpa iso pretzeli. Jep, se oli tosi painava myös. Tää on aika kylmä ja kova leipä. Ai on. In the end, mutta... Voi hitsit. Eikö jatkoa? Tai ihan liian kuiva. No on selkeästi ollut siinä tosi pitkään. Joo, ja paistunut jotenkin oudosti. Päästäänkö aurinko? Vanha TV. Se on aika siistissä kunnossa. Lisää uusia, tai siis vanhoja telkkareita. Norsu Jumala, a.k.a. Ganesha. Intiassa on kans semmosia temppeliteattereita. Joo, tää on just sellainen. Tässä sanottiin, että nämä on niinku Thaimaan versio siitä Intian Ramajanasta. Hevosen maski. Täällä on hyvät näkymät. Siinä näkyy se tornikin. Wow. Ihan sama missä päin Berliiniä oot, niin näet tuon. Tää on kyllä erikoinen. Tää niinku kertoo naisihanteesta Iranissa tuohon aikaan. Kuinka se poikkeaa. Tai on poikkeavan näköinen länsimaalaisesta. Sitten on kans peili. Ja minun näköinen herra. Juu. Vesirokkoa ja iso rokkoa. Ai miten toi ukko makoilee. Teehuone. Tuossa ottaa matchaa sieltä. Onko siinä itse Taj Mahal, aika ikoninen Shiva-patsas ja paljon muitakin teoksia. Siinä on myös Shiva-patsas ja vähän selitetty, että mitä toisen asento tarkoittaa. Tamil Nadut uskoo tämmöiseen erilaiseen olemukseen. Ja siellä on Helmi. Olemme täällä luolassa Helmin kanssa. Tää on meidän 3. päivä täällä. Ai ei olekaan. No ei olekaan, mutta on kiva ja kousi luolla. Asuisin.
Olemme täällä Berliinin eläintarhassa, mutta sen sijaan, että otimme itse eläintarhalipun, olemme sen sijaan täällä akvaariossa. Ja mä olin viimeksi akvaariossa varmaan joskus ala-asteikäisenä. Wow, nää on hienoja. Medusoja. Onks nää niitä, jotka elää ikuisesti? Ei kai. Et näitten elämänkierto on semmonen, että nää ei koskaan lakkaa syntymästä uudelleen tyyliin polyppien kautta. Siellä on korallia myös. Kato, se kattoo suoraan meihin. Kato miten toi kala on tuolla kiinni. Se on jemmassa siellä. Oh my god, miten söppöä. Se on niinku siitä ohjelmasta Paavo Pesusieni. Liikkuuko se? Ja sit siellä on joku pallero. Sea urchin. Wow, nää on kyllä isoja. Moro. Onks toi elossa? Onks toi aito? On kyllä se hengittää. Tai tavallisen näköisiä. Niillä on siellä virtaus. Niin, ne tykkää varmaan poreista. Tää on kyllä niinku suoraan jostain Finding Nemo-leffasta. Se on itse Nemo. Ei se ole nimi. Ai ei oo. Pimeä akvaario. Katota. Tää näyttää, että olisi avaruudessa. Siis tää näyttää, että tässä olisi joku telkkari. Mä en usko, että siellä on oikeesti medusoja. Kato mikä kuvio niillä on tossa, niinku tommonen apilla. Jep. Onhan noit pieniä. Kunnon sieni. Kaikki katsoo tätä yhtä akvaariota, mutta kukaan ei katso häntä. No moi. Siinä on pistetty vaasit hyötykäyttöön. On muuten oikeesti hurjan näköisiä ankerioita. Niitä silmät on tuossa pinnalla. Ne on tommosia mangrovemetsän kaloja. Onks ne sammakoit? Ei kai. No näyttää vähän jotain sammakon esiasteelta. Mä vaan chillaa tossa. Kauhea työmaa painaa eteenpäin, kun ei oo eviä. Ehkä niillä ei oo nälkä, niin siksi ne ei syö noita ihan minikaloja. Tai nää mikä? Piranha. Ihan legit piranha. No mikä on piranha? Siis nääkö oikeesti syö sut? Syöt sä mut? Älä syö mua. Ne on väärin ymmärrettyjä. Niin onkin. Oh my god. Mikä hän on? Se ei malta olla paikoillaan. Wow, mikä biisti. Se vaan kiertää tätä akvaariota ympyrää. Ja noi kaikki muut on keskellä. Se on sähköankerias. Ai on? Sillä on auraa. Kato, häipykää tieltäni. Kaveri on sulla otsaasi. No menossa jonnekin. Ihan niinku kattos kaikki jotain telkkaria. Koko parvi katsoo yhteen suuntaan. Johtaja Rapu. Sitten siellä on pienempiä pari. Niin onkin. Miksi evoluution mennessä eteenpäin kaikista tulee lopulta rapuja? No moi. Sekä hymyilee. Onks Nemo oikeesti joku pelekala? Kato Helmi, Nemo. No niin onkin. Siellä on pari Nemoa. Täällä yläkerrassa on sammakoita ja muita tämmöisiä matelioita, kuten esim. Unken. Poison Arrow Frog. Löydät sä sitä mistään? Ehkä se on päiväunelta. Se on täällä sun niskan takana. Tämmöistä skenaariota pitää tuijottaa aika pitkään, koska jos mä äkkiseltään sanois, että missä niitä on, niin aika vaikea sanoa. Mut sitten kun vähän keskittyy, niin sieltä saattaa löytää aika monta. Sieltä saattaa löytää lisää. Tuollakin on yksi Siellä on tuolla yksi. lehden Ai, missä? takana. Tuolla. Niin onkin. Siellä niitä leijonia on. Leijonat vaeltavat. Ne menee sisälle. Niille tuli kylmä. Harvoin näkee leijonia lumessa. Kisulle tuli kylmä. Saanko sisäkissa? Mites menee myrkyllinen toveri, niin harvoin näkee sinisiä eläimiä. Aika siistiä. Sitä on paljon sinisiä kavereita. Ja mitä värikkäämpi, niin sitä myrkyllisempi, vai miten nämä menee? Avatar. I'm just a tiny frog. Sitten on vielä pienempi. Ui kun se on pieni. Siinä on ihan semi-iso hämähäkki. Näet siinä kämmenen kokoinen. Ihan lehden värisiä. Oksan näköisiä sitten täällä päin. Se lähtee kurkottamaan, minne päin olet menossa. Musta kauneuskeppi hyönteinen. Niin onkin. Ja niillä on oikein buffeet täällä näitä muurahaisia. Onpa niitä monta. Ne tekee tommosen maanalaisen sienipuutarhan. Tää syö banaania. Oh my god, kekko. Siinä on kyllä todella tehokas metsuri. Jauhaa vain menemään. Hupullisia kavereita. Vähän näyttäisi olemaan tuollaista hupun tynkää. Tää kyllä kertoo kuinka niinku hyönteisillä on todella laaja tää kirjo, että minkä kokoisia ne on. Et täällä on tämmösiä todella pieniä, mutta sit samaan aikaan tuolla katossa saattaa olla tommosia ihan massiivisia. Täällä meillä on sukukokoontuminen sekä buffet, joka juuri avautui. Siellä on peruna ja appelsiini. Joo, mutta missä se meidän otus on? Istahdat tähän penkille ja sitten... Wow, mikä se siinä on? Onneksi se on sentään joskus elänyt, mutta ei nyt.